Great. Good. So can you go to the next slide and see if it's like taking time? Okay, that's good. Yeah, it's at the moment. Yeah. Yeah. Good. Great. So I'll quit sharing so that Sari can get back to her. Sure. I think we are good. Yeah. All right. Welcome to the Kuvata webinar. And today's theme is visual artist expanding work fields. And to see what Kuvata is about. The recent years, there have been many changes in the visual artist's work field and working opportunities. The income has, one could say, always been a problem, but also the prestige in the sense that how much for the work should be paid, and that is not just a recent problem. Um, but a persistent one that has been even worsened during the COVID pandemic. Some of these changes have hit the society as a whole, like geopolitical changes, energy crisis, or digitalization, and they get multiplied in the visual artist living conditions and earning possibilities. That's where Kuvata project enters the scene. It's offering new tools to tackle old and new challenges. It was developed to offer new knowledge, training, tools, and networks to visual artists in this changing context. The aim is to create equal opportunities to artists to operate in today's evolving world, regardless of gender, age, or cultural background. New skills on entrepreneurship and marketing, digitalization, and social media, sustainability and equality, along with perspectives on the use of AI, will be discussed in these webinars and brought later to articles and to training material that Kuvata will produce. Exploiting new spaces, for example, digital performance or virtual spaces for the visual artist. The preservation and value of digital works, social media skills, and sales are not self-evident issues, for example, for alumni who have already completed their studies. Project management and sustainable productions and ethics using new technologies are not on a par because of a lack of skills among visual arts professionals, especially the older generation and those whose training did not include new practices and emerging digital applications. Artificial intelligence applications are available to consumers, but their use is still in its infancy. The use of AI, for example, in project production, is worth exploring in the context of the visual arts. This is a national level project with 3 partners. Tampere University of Applied Sciences as the coordinating partner with Fanny Niemi-Junkola as the project manager, then University of Lapland and Globe Art Point as said. As a product of the webinars, a toolkit and distance learning materials will be produced, and those materials will stay on the website even after the project ends in the end of year 2026. Not all webinars are available as long. Most of them will be edited, translated when necessary, and uploaded to a YouTube channel. Please check the details on each webinar on the Kuvata news page. We are also on social media, on LinkedIn, and the Faculty of Art and Design of the University of Lapland and Globe Art Point are also on Instagram. Then a couple of words about Globe Art Point, who is one of the partners.
Globe Art Point was founded in 2016 by a group of artists of foreign background and Finnish artists and cultural workers with the aim of promoting and supporting the status and working conditions of artists and cultural professionals of foreign background who live and permanently work in Finland. It's a national foundation and it's registered in Finland. We are currently funded by Taike, the Arts Promotion Center of Finland, Culture and Leisure Division of City of Helsinki, and Svenska Kulturfonden in our operational work. Projects are funded by the EU programs, Kuvata, and also we are part of an AAA Erasmus project with Denmark and France. And then we have project funding by Svenska Kulturfonden to our peer-to-peer program. The first 3-year funding to establish Globe Art Point became from Finnish Cultural Foundation. The core mission of Globe Art Point is advocating cultural equity, diversity, and inclusion in the arts and cultural sector in Finland. GAP also serves as an information center and meeting point for artists, cultural workers, and arts and cultural institutions in Finland. We work for Finland-based professional artists, cultural workers, and cultural entrepreneurs with diverse backgrounds to be acknowledged and their untapped potential fully utilized in Finland. GAP, together with our stakeholders and collaborators, is dedicated to improving the existing structures and building a society free from cultural discrimination and any other form of oppression. Our goal is to create constructive and action-driven dialogues with the entire society, from local grassroots to the national level. We also work with international organizations with similar focus as our own. And what we do and how we do, we have 3 working methods. It's GAP Advocacy and GAP Info and GAP Lab. And we do advocate and represent artists with foreign background who live in Finland. We try to influence the cultural political decision making, and we want to be part of the development processes. And we also have influence on the public discourse on equality and inclusion in arts and culture in Finland. We do support artists and cultural workers through forming networks, discussion, and info sessions on topics regarding working as an artist with foreign background in Finland. We do advisory work and have support groups. We have also events and seminars. Then we do collect and mediate research done on international artists in Finland, and we do distribute information on that. Then getting just to the core of this theme today, just to mention that GAP has joined the Discrimination-Free campaign in 2020, and it declares itself a discrimination-free zone. We also have our own code of ethics that follows the ethical guidelines that Hanna Kosonen will then introduce us in her presentation. And every person in GAP is also the member associations, and everyone working here is asked to follow our code of ethics and our anti-harassment policy and safer space guidelines. We have 21 member associations and 37, this is a typo, 37 supporting members. And then we also have a creators database, and Sepide, for example, is a member of this database. This has been created to produce visibility and information and networks for the members of the database. And just our office information and contact information, and then we'll get to today's presentations. And first I want to introduce Sepide Raha, a multidisciplinary artist, researcher, and educator based in Finland. And through her practice, she actively investigates and questions the prevailing power structures, social norms, and conventions while focusing on womanhood, storytelling, and everyday life and resistances. And at best, to initiate methods within contemporary art to create space for dialogue, something so essential for Globe Art Point as well. Currently, she is pursuing her doctoral studies in contemporary art at Aalto University.
Her research interests include matter of representation, collaboration as practice, and decolonization and feminist politics. Before I let Sepide tell us more of her work and research, I will just mention that after Sepide, in the second section of the webinar, we have the General Secretary of Forum Artists Association, Hanna Kosonen, talk us about the ethical guidelines for art and culture sector. After Sepide's talk, we have 5 minutes for questions before moving to Hanna's presentation. And Sepide will speak in English, and the questions also to her will be in English, and then we will change into Finnish. Maria Helander will then join us in a panel discussion with her and Hanna after Hanna's presentation, and I will be moderating the panel discussion, which will take place in Finnish. So please, Sepide. Hello, thank you so much, Sari, for this introduction. It is indeed a pleasure to be here today and share some part of knowledge that I have gained over the years. Also, as you may know, Sari introduced me. I also have been one of the early co-founders of Globe Art Point. So today is really nice to be here and speak a little bit about some parts, because 20 minutes is not so much, as we know. I try to do my best and share. And it's really great to see that Globe Art Point and other advocacy organizations are continuing working to make the art scene a better, equitable space for all artists and cultural workers to work and exist in Finnish art scene. So today I would like to share a bit about when I was invited by Tampere University and Lapland University organizers. I thought that considering the main theme of this today's event, it would be nice that I can touch as an artist with over 20 years of experience, the positionality and matter of ethics, and particularly in Finnish context, the survival matter for visual artists. Because as we may know that in Finland, visual artists are quite in a vulnerable position, and with the upcoming cuts, perhaps there will be in even more vulnerable place. And in general, I would say, not only to address the foreign-born position in this art scene. So it's a big concern for all of us. If we may have the next slide, thank you. When it comes to artistic practice, I strongly believe that we as practitioners and artists, we need to understand our position in relation to the art that we make, to the research that we are conducting, and also in the art scene in general, and also particularly in regard to the audience experiences. And as we may possibly know, no knowledge is without geography and sociopolitically, all of them are situated. Situated knowledge is important, and it does not exempt the practice or thinking of an artist. All of us have experiences through our social networks or the everyday life that we are carrying on. So this self-positioning is really important matter. It's not that, of course, there are many artists who are really avoiding to mention that they are doing political work. That is all right, but there is no one single person in this planet who is not affected by everyday politics and social circumstances and normatives in any society. So self-positioning, in my opinion, is very important issue for any visual artist who is active in the field. And it comes also with recognition of important matters, whatever subject they are working with, and it comes with this existence of their practice or their being. So I would really like that all of us as visual artists to think, how do we see ourselves in this context in relation to art and culture, and how do we position ourselves in regards to whatever subject matter we are working, also in relation to the society, how relevant our practices are when we think about these questions, and what are the factors that directly affect them. Can we go to the next slide, please? Can we go to the next slide? Yes. And when it comes to self-positioning, I am very much interested because
I can say majority of the artists, maybe all of them, their practice comes from their own thinking and their lived experiences. And particularly some artists are directly sharing through their practice their own lived experiences. So I would say reflective practice is very important in today's world and in the art scene. Reflective practice means that how critically one can address their own understandings, their own practices, and also being aware of the theoretical knowledge. So in this way, I would say theoretical knowledge and lived experiences can be really embodied in the work or in our understanding of the world and how we work with it, with any kind of subject. And can we go to the next slide? When it comes to this reflective practice, for sure, besides our mind and our way of thinking and the philosophy and whatever we are benefiting from conducting a work of art, I would say that a lot of knowledge is also embodied in our body, and whatever we experience mentally it affects us, but also bodily it affects us from early age until the day that we are going to leave. So that's why I would emphasize on the reflective practice as an important tool for making knowledge in artistic practice or through the research that an artist can conduct. And I see also art as an important bridge that connects this kind of lived experiences or even the aesthetic experience that an artist wants to give to the audience. Art can bridge this kind of thinking and practice with the wider society. Can we go to the next slide? Yes, in this regard also, I see ethics as a very important part of any kind of artistic practice, particularly when it comes to practices which engages with the communities or any kind of collaborations. Ethics becomes really clear. Also, I don't mean by that when the subject or the object or whatever matter an artist is working, it doesn't need to be only necessarily a human to consider the ethic. Any kind of subject, nature and other elements, animals and so on. This ethical matters is very important and core a foundation of any kind of practice. But for instance, by considering this matter when one is doing the process of their making, this is beyond considering beyond an aesthetic experience, because some people might say that I want to just create beauty, I want the audience to enjoy some kind of pleasure, playfulness, and so on and so forth. And some people want to provoke, intervene, and also bring critical issues to the general public with their practice. And to do so, there need to be ethical clearing at all times, in the beginning phase or middle or at the end. Particularly my talk is to those visual artists who are concretely bringing really sensitive topics to the general public. And that needs to be really consideration of the matter of ethics. And also how this question will help us, how ethical is the work and what consequences it has and for whom. Because sometimes artists want to be really bringing important issue to challenge a problematic matter, but it can be also damaging to certain people, to certain beings and communities. So this is really important to understand from that kind of presentation of the idea or concept and provocation, whose voice is being heard, who is going to take full responsibility, and why this is so important. Because that responsibility is something that even in collaboration, not everybody who is participating and collaborating can share as much as an artist. So this is something that I really want us to pay attention to. And also open-mindedness. In many practices, visual artists need to be open-minded, or assumptions can change through encounters, through the time, and also accepting failure, because that is a learning position.
that one can learn from their own failures and not to be having any prejudice, because often people like to share their own successes rather than to speak how many times they failed or how painful this process has been for them. That is also, I see a lot of value in acceptance of one failure and sharing it. Also to understand that between theory and practice, based on my own experience as an artist, also sometimes curating as an artist curator, there is as much as we can benefit from amazing theories, it becomes clear that even the best theory, between that and then putting that into practice, there is a huge gap. Sometimes it is next to impossible to do that. So that is also an important matter that I would like to bring up. And also, I don't want to say that although I emphasize on lived experience as a very important matter and source for knowledge production, I do not undermine the value and the importance of the critical theory in art making. So that is also very important to keep ourselves updated with it. But the issue of ethics seems in many practices missing. Sadly, when it comes to bringing up injustices and issues related to inequality and other important matters, many times it feels that the artist did not do a lot of consideration for ethical clearing of their own practice or the way they wanted to convey the meaning. So I really want to highlight that ethics is quite important in this kind of exposure or presentation of the idea and concept. Can we go to the next slide, please? And now I thought that maybe talking about all of this self-positioning ethics, the survival for visual artists is quite important in Finnish context. And when it comes to foreign-born artists, what I could reach is the not very recent, but a few years ago, the survey run by Kopure in collaboration with Global Point and Culture for All, that they did very in-depth and thorough investigation. What does it mean to be a foreign-born artist in Finnish art scene? And it was quite heartbreaking that how many artists have really experienced really injustices, and they felt that they are treated inequality. They are treated differently than Finnish artists or Finnish-born artists. I really don't like to use the term foreign-born, Finnish-born, because from my point of view, I just want to make it clear that we are just artists, and nobody wants to be put in the frame that they are born or their nationality is from elsewhere. It's quite problematic in my point of view, sadly. But to do advocacy, it is very important to consider this kind of research as an important source to make the art scene more equitable. And a lot of time I hear people talk about equality, but equality is not a right term, because many artists, they come from different position of understanding, practices, knowledges, and they cannot be treated equally because their needs are so different. So I wanted to also emphasize on this, that in visual art practices, we have millions different ways of being, millions different ways and positions. So we cannot treat people equally. It should be equitably treated as a better term for this matter. So in a wider sense, many so-called foreign-born artists, this is how the, I think, Ministry of Art and Culture and Education, or in general, they call us, I would say us, who are not the same, that majority of people experience this kind of challenges: language, feeling of being an outsider and not feeling the sense of belonging, which is very major for any artist who wants to survive and continue with their practice. Limited work assignments and opportunities, lack of possibilities to take part in decision making. This is still to this day, sadly, since 4 or 5 years ago, that we have been working actively with our colleagues. Still, it's the case. There are not many diverse people at the decision-making boards of association, funders,
even at ministry level. So this is fundamentally a problem. And also harassment, which was really, really alarming, not only foreign-born artists, but a lot of artists across the board, different kind of fields, they really felt that. And economical problems as the end result of not being acknowledged and not to be funded. Of course, that is a big problem, how one can carry on with their life. Also, differences in work practices and convention. I hear a lot because I'm really well networked with very many diverse communities. I don't claim all around Finland, but I don't have connection, for instance, to the northern part of Finnish art community, but maybe until Tampere, Jyväskylä, different places, also in Helsinki and then Uusimaa region, that people feel that really there is not, they cannot go on with the improvement in their career. Only a few percentage of, I would say, artists can go on with that. And can we go to the next slide? In 2018-19, with a colleague of mine, we did this mind mapping. Also, a lot of artists shared their own insight. Thanks to them. This comes from everybody back then in the community who was generous enough to share their and contribute their knowledge with us. That what are the possible barriers when it comes to their existence in the Finnish art scene. This mind map, I just updated it a bit, but this also has the possibility to go more in depth with every different art field. As we can see here, I hope that you can also maximize it. I think there is possibility to maximize. What were the most barriers for so-called foreign-born artists / international artists and cultural workers in Finnish art scene? There were many. Language was, as I said, one of the most barriers. And what happens is that they do not have access in the if they want to do certain research in Finnish context, they cannot do that. They don't have access to even labor legislation. I hope that today is much better. I know that some of associations are making their effort to make it more accessible, this practical knowledge. Also, researching, taxation. I happen for free to do a lot of mentoring, and of course that is my pleasure to do that as well, and help people, artists, majority of visual artists who I know, many of them, they need help with taxation and these legal matters because they can also be criminalized. Then admissions to universities, there are not, as we know, many art schools has been closed. There are not many art schools and universities in this way, and it's really hard sometimes to even get admitted if one has the possibility to continue education. And then fundings, we know there is a cut coming also before as well. The competition is high and there is a lot of austerity politics in the visual art practices. I mean, unfortunately, visual arts is, fortunately, it's the more populated art field, but unfortunately is not really supported. Only a very low percentage, if I can roughly put it, below 10% of visual artists can be funded in different ways for their project, for their work, and so on. And this is the major dilemma. And also when it comes to foreign-born artists, it becomes more complicated because many of them, they really need their own even renewal of their resident permit based on their earning. When we know that immigration office with the current politics has become even more difficult to deal with. And then other accessibility is a very important issue, that there is not much of accessibility, sadly. And a lot of like festivals and exhibitions are based on invitation. How can we make that more accessible? Surely open call and having the decision makers coming from diverse backgrounds who are willing to make a difference. I would emphasize on that because sometimes many people are hired in this decision-making position, but they don't wish to do advanced equitable practices. And I think that is okay. But it's really important for the institutions when they want to hire somebody who they think in their vision they want to bring change. This person needs to have the willingness to do the job. So this is very important factor. So accessibility still remains a problem. And lack of visibility.
and at all levels. That is a very major problem. I listen to people who are visual artists from different geographies in Finnish art scene who have lived here over 12 years, but they are not feeling at all their practice is acknowledged or they are visible at all. So this is also one major problem. And for sure, other factors like nationality, geography, sociopolitical, racial, ethnicity are factors besides gender and also disability. These are factors that really affect this othering experience in the art scene that needs to be paid attention to. Maybe we go to the next slide. How much do I have time? 1 minute, but then we have the 5 minutes for questions, so feel free to take your time. Yes, maybe I can take 2 minutes because I was trying to talk too much in depth with the problems, but often I get an invitation to talk about how can students like in Kuwait Academia or Aalto University and some other schools, how can an artist, particularly somebody who is dealing with contemporary art, visual arts, media arts, survive? I would say the most important factor that I came across during these years was to be member of a community. Through community, one can get a strength, also knowledge, and people can help each other how to grow in the art field and how to access, because a lot of things, as I said, is inaccessible. Thanks to GAP's work, Catalyst's work, and some other organizations' work, that they are even making accessible how to make a better grant application, how to improve your portfolio. These are really important matters to consider for the work of visual artists and other kind of artists as well. And actively make networks. Without exception, anywhere in the world, artist needs network. And I always say to people, to artists, that do not spend 24/7 at a studio, because I learned by practice, when you are fully devoting yourself to the artwork and the work that you are researching and implementing, it's important also to keep contact with the outside world. And suddenly one works 3 years without any network outside, and then the work does not get any possibility to be shown in the galleries and museums. So this is really important factor. Also, education makes a difference, but not every one of us has the privilege to earn money and also do education alongside with that. So if it's possible for somebody, I really do recommend this, because through education, Finnish education by that I mean, this is all about the Finnish context, you can get proper networks and get access to certain knowledge and then how to proceed. And this is like golden that I learned by practice. For 3-4 years, I applied for grants. I had more than 20 rejections, so many gallery rejections. I say, do not give up. As a fellow artist, as a colleague, I say, do not ever give up for applying for funds, for exhibition. Even if you get so many rejections, I would say stay in the community and get your strengths. And do teaching and actively contact the art institution. A lot of the problem that I mentioned in the previous slide is related to how institution needs to do their job to make it more equitable and to consider a lot of artists in visual art. They have so much merit. They don't need to necessarily to have finished education. Some people also are self-taught, but they are amazing artists. So I hope they do their job also alongside with the artists who need to survive, and also become members. I hope that there was some good information here. Thank you. Yes, and this by Angela Davis, that I always hold on to it. That I'm no longer accepting the things I cannot change. I'm changing the things I cannot accept, and this is possible collectively, I would say, and not individually, because the energy is much more stronger. Thank you. Thank you so much, Sepide. That was really important and significant information for all of us. And thanks for mentioning GAP also. So now, does anyone have any questions to Sepide? We have this excellent opportunity to discuss for a couple of minutes. So please, hands up.
Or even comments, I mean, not necessarily question. I could comment something. Yes, please. Because I am courageous. So hi, I'm Fanni Niemi-Junkola, and I'm actually a project manager of this Kuvata project, but also an artist. And I think it was very interesting when you said in the beginning about being situated or being understand how the artist, how you're situated when you work on the field. But something else came to my mind, kind of on a side. I just had an exhibition called Territory, and it was about environmental issues and sort of politically, making a comment on what's the situation in the environment. But that, what I found out was, in a way, it's a difficult subject because it's very often polarized against or then something, neglecting these issues. These are kind of, but still, because I wanted to create discussion. And then how do you discuss with these issues? How do you get the audiences open their mouth when they come to an exhibition? And how do I get them to talk to me and looking at the work and so on? And it is really, I think that there's the point, for example, these a political point for environmental issues, it really depends on how one is situated. And this is both ecologically, geographically, but also sociopolitically. Absolutely. And that this is just something that perhaps this is a stream of thought, but this is something that came to my mind when you were talking. But I really appreciate you bringing up these issues, and I think that it is a task of artists to acknowledge these issues. Otherwise, we cannot really raise discussions or communicate. Thank you. Thank you so much, Fanny, if I said your name properly. Yes. Yes, I absolutely agree with you, but also members of the society, whomever they are, they need to understand that they have a certain position. Maybe the harder task for us as artists and practitioners is that to remind them that you also come from that position. Either you are too privileged, you don't want to care, or you are too much profiting from that situation. So that is the hardest point. I agree with you, but also to reminding them that everybody comes from certain positionality. And people often get really irritated when one is talking about the privileges. They say, so what? I'm privileged. So what does this mean? But one needs to go beyond that. The privilege, those certain simple privileges also make an impact on the choices one has in their everyday life. And I think this is a very hard task to bring in your practice, that you want to bring the dialogue and in practice have people participating there, is that how to facilitate this issue that you are also having this position. It's not that I am here to educate you. It's not that. It's just to talk about that position and maybe we can come to a consensus. Yeah, I think that is the thing, the hardest part, how to facilitate it to come to a consensus. Possibly people will not share all the values, but there will be some certain things in terms of the future and our the children in the societies. I mean, they need to also make a living in future. It's quite selfish not to consider their life. Maybe there are things that it can provoke the conversation in a way that they can acknowledge, yes, they have this position, this comfort, the comfort in their life that they can ignore. But artists do have a position, like, for example, when one is having an exhibition somewhere in a gallery, then you already have a position. And that can be, and for many people, that is, that kind of frame is already off-putting.
unless you find a way to go beyond that setting, Yeah, I think. I agree. I Yeah, had but- recently yeah. an exhibition with drawings, and that exhibition, although most of my practice is in a way that we would love to create dialogue, that exhibition, I did not honestly think that I want to create a dialogue. But that exhibition with the drawings, I had no idea. 1,000 people came. It was in Turku. It's just very recent. And it created so much difficult discussions and the dialogue. I was amazed. Like in a place that I did not accept, it just happened. And in the drawings, there was no direct way, but it was also in relation to the environment and how we manage to live and how do we affect one another, no matter where we are living in this small, big planet. And that created dialogue, and it was out of my way of thinking, but it just happened. Also, there are this unexpectedness, and then there are other ones that, in a way, it doesn't happen, the dialogue, when you want to try it. But thank you for commenting. Thank This was you. really Thanks. important. Yeah. We always have a position for sure. Yeah, somebody that is else- so true. Rosa has a comment or a question, and then we will proceed. But I want to appreciate what you also mentioned about the community and that not giving up. I mean, because it's a situation not just for the artists with foreign background, but it's for everyone. Yes. So you have to be very persistent and perseverant. So that is the truth about this. Getting your earning. But Rosa, please. I only wanted to remind you about the schedule. Thank you very much, Sepide. It was really interesting. Thank you for having me. I Thank hope that you. artists do not give up, because I feel now there are many artists after Corona who want to give up, and that is very heartbreaking. Yeah. Thank you. Thank you so much, Sepide. All right, and now we will switch to Finnish. Seuraavaksi mä haluaisin esitellä täällä Hanna Kososen, joka on Forum Artsin pääsihteeri, yksi kokeneimpia kulttuurialan ammattilaisia Suomessa. Hanna on toiminut vuosikymmeniä kulttuurialan vaikuttamistehtävissä ja eri järjestöjen hallinnossa, muun muassa yli 10 vuoden ajan Tapiola Sinfoniettan intendenttinä ja vuodesta 2020 Forum Artisin pääsihteerinä. Forum Artis on valtakunnallinen taiteilijajärjestö, jonka jäseniä on 20 Suomen merkittävintä taiteilijajärjestöä. Ja Hanna varmasti kertoo meille lisää järjestöstä, mutta mainitaan myös, että Forum Artis on perustettu jo vuonna 1950, jos GAP on perustettu 2016. Ja se edistää ja vaalii ja tukee jäsenjärjestöjen edustamia taiteenaloja ja taiteenalojen välistä kanssakäymistä ja myös ajaa taiteenalojen oikeudellisia ja taloudellisia etuja. Mutta Hanna, ole hyvä. Kiitos Sari, olipa hieno esittely, melkein punastuin siellä. Mä ihan ensimmäiseksi pyydän, että joku sitten keskeyttää, mutta jos kun mä puhun vapaasti, niin aikaa voi mennä. Myös kiitän kovasti Sepide, thank you very much. It was very interesting to hear your very good presentation. Ja lisään tuohon ehkä, että niin kuin mä aina sanon, niin mun oikea ammatti on pianonsoiton opettaja, kun siihen mä oon saanut täsmäkoulutuksen, eli mä tuun tuolta taidemusiikin puolelta, ja ehkä tässä voin käyttää semmoisen hetken esitelläkseni mun suhdetta kuvataiteeseen, eli mä vähän käännän tuolla kurkkaa mun isoisän oma kuva. Mun isoisä oli turkulainen kuvataiteilija, joka silloin elätti perheensä, vaimon ja 3 lasta. Kuvataiteilijana teki paljon jokimaisemia ja muotokuvia ja noin, ja usein mä sitä mietin, että semmoisia isoisäni kaltaisia, jotka pelkällä ihan sillä työntekemisellä pysty elämään ja elättämään 4 muutakin ihmistä, niin sitä tilannetta meillä ei valitettavasti kovin monella enää ole. Forum Artisista, jos juuri tuli oikeastaan ne kaikista tärkeimmät, ja yritämme olla semmoinen iso ääni, että jos on isoja asioita, mitä käsitellään vaikka valtakunnan tasolla, niin että sinne kutsuttaisiin sen sijaan, että sinne tulisi 20 ihmistä, niin sinne tulisi sitten 1, joka edustaisi. Ja kyllä me aika usein, ne on sen verran isoja asioita sitten, missä me ollaan kuultavana, että pystytään viemään se yhteinen mielipide
periaate on se, että ei koskaan tehdä mitään semmoista, joka saattaisi vahingoittaa jotain. Että voi olla, että ajetaan joskus semmoisia asioita, jotka ei ehkä ihan kaikkia taiteilijoita niin paljon koske, niin kuin esimerkiksi tekijänoikeudet, mutta yritetään, että nämä asiat on aina yhteisiä. Ja tosiaan se aihe, mistä tänään täällä pyydettiin puhumaan, niin on se meidän kokoama ja luoma eettiset ohjeet taide- ja kulttuurialalle. Ja nehän on ollut nyt olemassa sitten kohta jo 2 vuotta. Ne oli tavallaan niin kuin viime vuoden semmoisena pilottiversiona ja nyt ne sitten tuossa finalisoitiin niin kuin tähän tilanteeseen. Mutta olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että päivitystä varmaan jossain vaiheessa tarvitaan. Ja mä voisin nyt vaikka jakaa sitten vähän, niin näette missä jos ei ole tuttua, niin miltä ne näyttää tuolla sitten netissä. Eli tämä on 4 kieleksi meidän omat suomi, ruotsi ja sitten pohjoissaami, kun kaikkea saatu, ja sitten on vielä englanniksi, että valitettavasti tähän sitten joutuu pysähtymään, että enempää kieliä ei ole. Ja on ne 4 niin kuin pääotsikkoa, taiteen vapaus ja vastuu, josta haluttiin tietysti aloittaa, koska se on kaikista tärkein tavallaan. Tai siis, että sitä ei voi koskaan sitä unohtaa, sitä vapausosastoa. Mutta myös, niin kuin Sebidekin puhui vähän etiikasta tuossa, niin kyllähän se vastuu on olemassa asioissa, että ei siitäkään ei päästä tietystikään. Sitten on yhdenvertaisuus ja tasa-arvo, vuorovaikutus ja yhdessä toimiminen ja työskentely. Että ne oli sellaiset, jotka siinä sitten niin kuin muotoutui pitkin matkaa ja sitten mietimme erilaisia puhuttelumuotoja, että koska ei ollut tarkoitus, että me ruvetaan niin kuin jotenkin äidillisesti tai isällisesti tai jotenkin ketään ihmisiä niin kuin kaitsemaan, niin emme käske mitään, vaan että aina kun klikkaa täältä sinisestä, niin avautuu kysymyksiä. Eli halutaan pistää ihmiset pohtimaan niitä asioita. Ja tässä on nyt just tämä, anteeksi, tämä laukkaa yksi kissanpentu, jos kuulostaa ihmeellistä, että tästä halutaan niin kuin, just tämä niin kuin rahoittajan ja tilaajan osuus esimerkiksi tuoda, että puututaanko liikaa siihen, mitä on tilattu. Ja sitten toisaalta, että suostuuko päättäjä sitten itse edistää sellaista taidetta, vaikkei se niin kuin omaan taidemakuun kelpaiskaan, että meillähän on paljon semmoisia päättäjiäkin, joille varmaan ehkä Gallela riittäisi moderniksi taiteeksi ja sitten todetaan, että ehkä tarvitaan vähän muutakin. Ja tämmöisiä meillä on olemassa. Mä muuten tosi paljon rohkaisen sitten kysymään, mahdonkohan mä nähdä, kyllä mä varmaan tästä näen, vaikka mä jaan, että jos te tulee ihan kesken kaikenkin, niin saa mielellään kysyä ja haastaa tämän. Mulla ei ole mitenkään kauhean tarkkaa tätä suunniteltu, mitä mä puhun, että mä nyt pääkohdat kerron. Meidän ohjeisto on levinnyt mun käsittääkseni ihan kohtuullisesti. Että meillä on sellainen tilanne nyt vielä, että meillä on vähän lisärahoitusta siitä, että mä jalkaudun ihan paikan päälle erilaisiin paikkoihin. Ja mä oon huomannut sen, että kun pääsee ihmisten kanssa ihan keskustelemaan niin kuin kasvokkain, niin se on kaikista vaikuttavinta. Ja suunnitteilla on semmoisia jonkinlaisia tietoiskuja sitten ehkä jollekin vähän isommille ryhmille. Tässä on vaan nyt jotenkin, meidän ohjeisto on seurannut erilaiset semmoiset hidasteet, kun me aloitettiin tekemään tätä keskellä koronaa, eli silloin sitten nämä niin kuin lähikontaktit oli sen takia huonoja ihmisten ajatukset siellä, ja nyt sitten alkoi nämä leikkaukset ja huomaa, että monien ihmisten niin kuin ajatukset on siitä, että meillä on niin kuin jotenkin yleiseettisestikin kauhea tilanne taiteilijoiden näkökulmasta, varsinkin freelance-taiteilijoiden ja kauhistuttaa, että mitä tulee, mutta siitä huolimatta mä yritän aina tätä asiaa edistää ja voin ehkä semmoisena käytännön esimerkkinä kertoa silloin, kun noin vuosi sitten alkoi se Lux Helsinki-kohu siitä yhdestä teoksesta ja se oli oikein semmoinen monimutkainen kohu, mutta siihen liittyen mä sitten pyysin audienssia vähän myöhemmin Helsingin festivaalisäätiökö se on vai mikä se on, jota se Stuba Nikula johtaa ja tapasin häntä ja meillä oli oikein hyvä keskustelu ja sitten hän jossain vaiheessa loppupuolella sanoi, että voi että jos me oltaisiin luettu nämä ohjeet etukäteen, niin me oltaisiin ehkä toimittu vähän toisin ja se oli mulle semmoinen aika hieno kannustus siitä, että niitä niin kuin tarvitaan molemmilla puolilla, että taiteilijat ehkä helpomminkin on hyväksynyt ja omaksunut, mutta sitten siellä tuotantopuolella
häneltä tuli myös silloin semmoinen hyvä neuvo, joka on tullut muiltakin, että koettiin, kun me käytettiin termiä taiteen tekeminen, joka mulle niin kuin hallintoihmisenä tarkoittaa sitä ihan kaikkea, siis myös sitten sitä hallintoa ja tuotantoa ja myymistä ja muuta, niin se ei ollut avautunut. Eli me ollaan nyt lisätty tänne alkuun semmoinen, että taiteen tekeminen sisältää taiteilijan työn lisäksi tuotannollisen ja hallinnollisen toiminnan, jotta tämä ohjeisto tuntuisi kaikille omalta ja kattaisi tosiaan sen koko paketin, mitä tarvitaan ja tapahtuu, kun taiteilijan työ sitten saadaan eteenpäin. Sen verran se on myös levinnyt sitten, niin kuin, että mä muistan silloin, kun me tämä julkaistiin ja niitä kommentteja pyydettiin, niin joillakin oli pelko just tästä taiteen vapaudesta, että nyt se on niin kuin menetetty. Toinen ääripää oli sitten toisaalta sitä mieltä, että ei ollenkaan riittävää, että pitäisi olla niin kuin joku rankaisuelin olemassa myös, ja sitten oli muutama ehkä kommentti sieltä väliltä, mutta se vapauden pelko ja se tuli nimenomaan sitten niin kuin kuvataidepuolelta aika vahvasti. Ja mä ymmärrän sen tavallaan, mutta siinäkin oli sitten vähän semmoinen, että sitten tämä toinen lause, joka meillä lukee täällä, tai niin kuin itse tämän dokumentin ensimmäinen, että eettistä ohjeistoa suositellaan noudatettavaksi soveltuvin ja kutakin taidealaa toimia ja tilannetta koskevin osin lainsäädännön ohella, niin silloin mä muistan, kun joku hänelle sitten ihan yhdelle, joka vähän enemmän tästä hermostui, niin totesi, että jos itseksesi siellä työhuoneella vaan teet töitä, niin voit vaikka alasti maalata, mutta sitten jos on muita, niin ei saisi kiusata ketään ja niin edelleen. Että se pitää muistaa aina, että niin kuin soveltaa ihan omaansa sitä, mitä tehdään. Ja tosiaan, jos siitä Lux Helsingistä vielä niin kuin sen verran sanoi, että minä koin, että siinä oli semmoisia taiteen vapauteen kajoavia asioita kyllä. Ja olen taiteilija Katariina Sourin kanssa tästä jutellut tästä asiasta, mitä hän se niin kuin koki ja näin. Mutta se asia on nyt toki jo ehkä mennyt, eikä siihen sillä tavalla palattu. Mutta siinä mä huomasin just toi sama, tai mietin tuossa Sebiden puheessa, että semmoinen niin kuin tavallaan se itse pohdiskelu ja se, että mulla on semmoinen ymmärrys, että ihan taiteilijakoulutukseenkin kuuluu ne tietynlaiset, että on ne niin kuin, se sit perusteet tai sen taideteoksen niin kuin se selitysosa, nyt mä täällä huidon, mutta ette mitään näe, mutta lainausmerkit siihen, mutta se, että on niin kuin nopeasti sitten ehkä kertoo, varsinkin jos joku tulkitsee jotain ihan väärin, että sitten niin kuin ihan virheellisesti, niin kuin vaikka tämän Sourin kohdalla oltiin sitä mieltä, että se puku ei ollut oikea, eikä Suomessa ole vuoria, ja totuus oli sen, että hän oli maalannut ihan kuvasta norjalaisen puvun, ja Norjan puolella niitä vuoria on, että niin kuin tämän tyyppistä, ja vein tämän teille siksi rautalangaksi, että kun mä en osaa, vähän on käytännön ihminen, niin musta on kiva niin kuin kertoa, millaisia ne on sitten ne, mihinkä törmää niin väärinkäsitykset. Että jos sellaiset pystyy mahdollisimman nopeasti oikomaan, niin sitten se keskustelu ei turhaa polveille sitten semmoisiin kohtiin, mitkä sen ei kannata mennä. Leviämisestä kertoo ehkä myös se, että noi rahoittajat, ja tämä liittyy tietysti vähän siihen vapauteen sitten tai siihen pelkoon, koska kaikki tarvitsee rahaa, niin sitten pelätään sitä, että ei rahoittaja sitten rupea kontrolloimaan. Ja mä olen ollut läheisissä tekemisissä esimerkiksi Koneen-säätiön kanssa ja muiden säätiöiden kanssa, josta on sitten todettu, että tämmöinen ohjeistus on niin kuin heille tosi tärkeä, koska jos jaetaan rahaa vaikkapa työryhmälle ja sitten ei ole ihan selkeästi siellä ne vastuujaot ja muut, ja jos tulee ongelmia, niin ne ei oikein tiedä, mihinkä ne ottaisi yhteyttä, ja sitten ne ottaa niin kuin heihin yhteyttä. Ja kun me koetaan, että ennaltaehkäisy olisi sitä halvempaa ja helpompaa, niin olisi tietysti toivottavaa, että niitä ongelmia edes syntyiskään. Ja mun tietääkseni Koneen-säätiö ja myös Suomen kulttuurirahasto niin rohkaisee lukemaan tätä ohjeistusta jo siinä vaiheessa, kun haetaan sitä apurahaa. Ja opetus- ja kulttuuriministeriö niin viime vuonna kokeiluluontoisesti ja tänä vuonna sitten jo ihan niin kuin pakollisena, niin kuin me haettiin toiminta-avustusta meidän yhteisölle, niin meidän pitää täyttää semmoinen vastuullisuuskaavake, joissa sitten on yhdenvertaisuudesta ja ympäristöasioista ja mikähän se kolmas oli, joku varmaan muistaa paremmin, nyt en muista ulkoa, mutta siinä se oli kyllä yksi A4 vaan muistaakseni, mutta joka tapauksessa täytyy niin kuin pohtia näitä. Niin siinä oli häirintä varmaan, että onko yhteisöllä häirintäsuunnitelma ja muuta, ja tietysti sitten kun meillä on esimerkiksi pieni yhdistys, jossa mä oon ainut työntekijä, mäkin olen vaan puolipäiväinen, niin meillä sitten joihinkin kysymyksiin joutuu vastaan sitten
sitten vähän soveltaen. Sama koskee tasa-arvoa, koska meidän sitten se tasa-arvo pitäisi olla naisen ja miesten sukupuolten välinen, niin meillä se on taidelajien välinen, että me ei voida sitten oikein sitä siinä katsoa. Että nyt meillä on esimerkiksi ollut se tilanne, että hallituksessa on 8 naista ja 2 miestä, ja hyvin on, musta tuntuu, että meidän miespuolisetkin kyllä sitten pärjännyt tässä ylivoiman keskellä, koska kuitenkin edustetaan sitten enemmänkin sitten niitä taiteenlajia kuin sitä sukupuolta, mutta että nämä on aina hirveän hyvä käydä läpi nämä asiat. Todella jalkautuksesta sen verran vielä, että mä olen menossa Tampereelle tekemään tuossa etätöitä, ja siellä minulla on tarkoitus tavata sitten enemmänkin ehkä musiikkipuolelta ihmisiä, Tampere-talon väkeä ja varmaan teatterinkin. Mä ajattelin, että mä niin kuin mahdollisimman monen kanssa pystyn vähän juttelemaan ja kysymään, että miten he kokee, että olisiko paras, että mä loisin joku sen paketin, minkä ne vois sitten käsitellä, tai sitten mä tällä etänä sitten kerron esimerkiksi jollekin isommalle ryhmälle sitten. Et meidän toive tavallaan on se, että lukekaa, pohtikaa kysymyksiä, koska sillä me jo, musta tuntuu, päästään aika pitkälle, että ihminen, ja semmoinen, jota minä lasten kasvatuksessa kutsun kammottavaksi tavaksi, mutta jota aikuisille ehkä voi, että jos joku syyllistyy, niin silloin hänen kannattaa ehkä itse miettiä, että miksi tuli kurja olo, kun luki tuon lauseen, että onko siinä jotain semmoista, mitä mun pitäisi vähän tarkemmin miettiä. Onko edelleenkään kenelläkään? Mä voisin nyt ehkä tuon jakamisen lopettaa, kun mä en tiedä, että onko siinä niin kuin sellainen, niin mä näen vähän paremmin, että jos jollain sattuisi olemaan kommentteja. Joo, ja sulla on runsaat 5 minuuttia aikaa. Vajaa 7 minuuttia aikaa. Eli Noniin. Vielä ehdit. Hyvin ehtii myös joku kysyä, jos tulee. Et meillähän on sitten vielä se toinen missä puhutaan. Voisin tämän viimeisen, jossa meillä on myös se pieni rahoitus, eli me ollaan suunniteltu tässä semmoista, kun tämä eettinen ohjeisto, niin se lähti siitä, että oltiin tehty selvitys semmoisesta eettisestä elimestä, joka olisi ollut aika iso, eli 3-4 henkilötyövuotta, ja sitten vähän myös olisi ollut epäselvää, että mitä se loppujen lopuksi tekee, koska nämä eettiset ongelmat on osittain, ne voi olla lakiasioita, tai sitten ne on niin monimutkaisia, että siinä tarvittaisiin sit varmaan lääkäri tai psykologiakin välillä, ja ties mitä rauhanturvaajaa, että niin kun, me sitten vähän monet järjestöt sitä vastusti, ja todettiin, että ainakin sit pitäisi varmaan olla jonkinlainen ohjeistus, että mitä siellä sitten käsiteltäisiin, mutta nyt on sen verran niin kun sitä kohti tähän siirrytty meidän ohjausryhmässä, missä muuten on David Kosma, joka on varmaan Gapin jäseniäkin, tai onkin, niin on mukana, niin ollaan keskusteltu sitä, että olisi kuitenkin joku semmoinen neuvontatukielin, joka toimisi riippumattomana, semmoinen kokeilu hyvin kevyellä niin kuin rakenteella, koska joskus tulee semmoinen olo, että ihmiset ei ihan tiedä, että mikä se niiden ongelma on, tai niin kuin, siis tarkoitan, että missä sitä pitäisi ratkaista. Ja siinä sitten olisi niin kuin sellainen välittäjähenkilö, joka voisi ainakin sen karsia pois, että jos on kysymys rikosasioista, niin ne voisi suoraan sitten poliisin puheille. Tai sitten, että hankitaanko työnohjausta tai pitääkö hallituksen ryhdistäytyä. Siihen törmätään näissä usein, että kun yhdistykset on työnantajina, eikä siellä ole välttämättä esimerkiksi ollenkaan sitten sitä työnantajaosaamista riittävästi, niin sitten tehdään kaikenlaista, jota sitten pitäisi vähän paikata. Ja se on semmoinen, mikä on otettu hirveän niin kuin ilolla vastaan tämä. Ja esimerkiksi omalta kohdalta, niin kun mä tuun tuolta musiikkipuolelta, niin ehkä sitä seuraan sitä aina pikkasen vielä enemmän, kuin tuntee niitä ihmisiä, niin vaikka oli tämmöinen ikävä kohu tuosta yhdestä kapellimestarista lävähti tuossa alkukesästä, niin toive olisi semmoinen, että olisi joku paikka, missä voisi ensiksi käydä, että jos sen saisi hoidettua ilman, että se menee mediaan, kun se on sitten aina kaikille kurjaa, ja sitten se alkaa myös yleensä ne asiat elää tuossa somessa, ja se siellä tulee sitten niitä tuomioistuimia. Mä välillä kutsun sitä kyllä vähän niin kuin semmoiseksi lynkkaukseksi, että se niin päättää, niin kuin joku ihmiset toteakin välillä, että mihin me enää sitten niin kuin oikeuslaitosta tarvitaan, niin mun haave olisi jotenkin, että meillä olisi semmoinen paikka, missä voitaisiin sitten puuttua ja miettiä ja yhdessä yrittää ratkaista se
sillä niin kuin ei julkisesti. Nyt mä oon varmaan sanonut niin kuin, no joo, se, että mä oon ollut Formartisissa töissä kesästä 2020, eli tulin siihen korona-ajan keskelle, ja silloin meidän niin kuin toive mulle oli vähän, ja yhdistyksen ajatus, että saataisiin vankempi asema ja näyttäisi. Ja sitten ollaan päästy vähitellen, julkaistu vähän avoimia kirjeitä ja otettu kantaa, ja meitä nyt niin kuin aika paljon kuullaan. Ja silloin oli tosiaan siis se korona, semmoinen ulkopuolinen yhteinen uhka. Nyt on nämä leikkaukset, ja mä oon niin kuin jotenkin siitä huolissani, että niin kuin tavallaan sitä pelkään taas, että niin kuin asiat muuttuu sitten epäeettisemmäksi, koska se raha vähenee ja se kilpailu elintilasta ja ihan niin kuin elinolosuhteista vaan kovenee. Ja siksi hirveästi toivoisi, että ihmiset kaiken tämän keskellä pystyisi niin kuin sitten kuitenkin muistamaan aina sen, että kohdellaan toisiamme yhdenvertaisesti ja hyvin. Tämmöistä toistaiseksi. Tuleeko teillä nyt jotain kysymyksiä tai kommentteja? Ja mulle saa siis aina sitten myös olla yhteydessä liittyen esimerkiksi eettiseen ohjeistoon, jos tuntuu, että sieltä puuttuu jotain tai ei ymmärrä tai jotain, että kun se on siellä netissä, niin sitä pystyy kyllä säätämään. Tässä on 2 minuuttia. Joo, ole hyvä. Sirpa Heikkinen. Pieni hetki, löytyi nappula. Palaan tähän sun viimeiseksi käsittelemään aiheeseen. Eli se suunnitelma kai oli jotain sen suuntaista kuin julkisen sanan neuvosto on meillä mediapuolella. Voisitko pikkusen avata siis, mikä sen nykyinen näkymä on? Joo, siis sen tyyppistä ei varmaan ainakaan nyt tässä rahoitustilanteessa saada kyllä aikaiseksi kuin julkisen sanan, kun se oli niin kuin epäselvää aika monille meille, että mikä sen niin kuin valtuudet sen eettisen elimen sitten olisi. Että ja se on nyt toistaiseksi. Ja nyt kun ajattelee tätä rahatilannetta, niin mä ymmärrän, miten sit siihen olisikaan sitten riittänyt rahaa enää tässä vaiheessa, kun tuntuu, että nyt ei mihinkään riitä, että kaikki järjestötkin pitää saada. Se ongelma on vähän meillä se, että siis julkisen sanan neuvosto on kuitenkin sillä vähän rajatumpi, että se on niin vähän, että mitä tuo mediassa kirjoitetaan. Kun meillä niitä ongelmia, niin kuin tuosta näkyy noin 4 kohtaa, niin niistä kaikista löytyy ja vaikka kuinka monenlaisia. Eli tavallaan se elin tarvitsisi ihan hirveän monenlaisia ammattilaisia niin kuin toimijakseen. Ja miten sen sitten järjestäisi, että niitä olisi saatavilla, niin se ei olisi varmaan ihan yksinkertaista. Niin, koska se ei ole järjestynyt tähänkään mennessä edes eri liittojen kautta. Niin, se on niin kuin hankala. Ja siis meillähän on se tilanne toki, että meidän eri liitoilla on erilaiset, kun on eri kokoisia ja eri vahvuisia, niin monethan tarjoaa lakipalveluita ja muita. Mutta sitten kaikki taiteilijat ei kuulu liittoihin, tai sitten jos on pieni liitto, niin sitten ei siellä välttämättä, tai järjestö, niin ole semmoisia, että se on hankalaa, ja sitten on se hankalaa, kun olemme pienessä maassa, missä kaikki tuntee toisensa, että yksinkertaisesti jotkut ihmiset ei uskalla joitakin asioita vaan nostaa esiin. Ja se on surullista, mutta se on se realiteetti, missä me eletään. Hyvä, kiitos. Seuraavaksi mä haluaisin esitellä meidän toisen panelistin. Edetään paneeliin ja sitten toki senkin lopussa voi varmasti esittää kommentteja. Chattiin voitte koko ajan laittaa kysymyksiä tai kommentteja. Mutta toivottaisin tervetulleeksi mukaan Marja Helanderin, joka on lupautunut olemaan mukana tässä paneelissa. Ja tässä mennään sitten suoraan sinne eettiseen ohjeistukseen. Ja ennen sitä Marja on saamelainen valokuva- ja videotaiteilija ja elokuvaohjaaja. Hän on opiskellut ja valmistunut muun muassa Lahden taideinstituutissa ja taideteollisessa korkeakoulussa. Marjan teokset käsittelevät usein suomalaisen ja saamelaisen kulttuurin raja-aluetta ja omaa identiteettiä 2 kulttuurin välissä.
Ja sitten Marja, korjaa itse kun esittäydyt, mutta vielä, että olet opetellut saamen kielen aikuisena, isän puolelta saamelainen ja äidin puolelta suomalainen. Olet nostanut myös esiin Saamenmaan omistussuhteita ja muun muassa tätä ongelmallista suhdetta kaivosteollisuuteen alueella. Marja on ollut teoksia yli 20 yksityisnäyttelyssä ja yli 50 yhteisnäyttelyssä sekä kotimaassa että ulkomailla. Marja on myös saanut lukuisia palkintoja, muun muassa 2018 Suomen taiteilijaseuran kuvataidepalkinnon ja vuonna 2019 opetus- ja kulttuuriministeriön Suomi-palkinnon tunnustuksena merkittävästä taiteellisesta urasta. Vuonna 2018 myös Tampereen elokuvajuhlien Risto Jarva-palkinto elokuvasta, ja nyt korjaa, jos mä sanon tämän väärin, Eatnan vuloslottit, maan sisällä linnut. Ja myöskin ollut Mäntän kuvataideviikkojen kuraattorina vuonna 2019 ja vuodesta 2020, eli saman verran aikaa kuin Hanna Formartisin pääsihteerinä valtion taideteostoimikunnan jäsenenä. Ja nyt mä haluaisin viedä, tai Marja, esittäydy ensin ja sitten mä veisin teidät muutamalla kysymyksellä tähän keskusteluun. Joo, kuuluuko tämä? Niin, olen siis Marja Helander, niin kuin alun perin valokuvataiteilija. Nykyään teen myös aika paljon lyhytfilmejä ja vähän myös tällaista mediataidetta. Sähän tässä jo esittelitkin mut aika hyvin, mitä mä nyt tästä sitten enempää voisin sanoa, että toimin siis edelleen aktiivisesti visuaalisena taiteilijana ja olen tosiaan sitten ollut myös luottamushommissa valtion monikulttuurisuusjaostossa silloin, kun se vielä toimi, ja sitten nyt olen tosiaan valtion taideteostoimikunnassa jäsenenä. Kiitos. Mennään sitten vaan suoraan keskusteluun, kun meillä on kuitenkin rajattu aika. Hanna jo esitteli tuossa eettistä ohjeistoa. Ja mä sieltä nyt poimin tähän webinaarin aiheeseen liittyen tämän kohdan 2, yhdenvertaisuus ja tasa-arvo. Ja siellä tämmöinen kohta, kun taiteellisessa toiminnassa noudatetaan tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden periaatteita, ihmisten moninaisuus ja erilaisuus otetaan huomioon taiteen vapautta ja taiteenalojen ominaispiirteitä kunnioittavalla tavalla. Ja mä esittäisin tämän kysymyksen, kaikki kysymykset teille molemmille, mutta mä aloittaisin, jos Marja, sä vastaisit ensin tähän. Mä haluaisin kysyä, että kuinka pitkällä taide- ja kulttuurialalla ollaan tässä? Mitä pitäisi tapahtua tai minkä pitäisi muuttua, että tämä jälkimmäinen lause moninaisuuden ja erilaisuuden kunnioittamisesta voisikin olla vain, että ihmiset otetaan huomioon, ettei tarvita sitä erillistä määrittelyä moninaisuudesta ja erilaista, vaan että me ollaan ihmisiä, vähän viitaten tähän Sepideen, että ollaan taiteilijoita, eikä tuota sitä taustaa vaikka, joka on eri asia kuin se, että miten positioit itsesi. Niin mitä pitäisi tapahtua, että voitaisiin ajatella, että tätä tasavertaisuutta ja moninaisuutta ja erilaisuutta ei tarvitse erikseen mainita. Marja ja sitten Hanna, kiitos. No, ehkä nyt kun miettii, mikä on Suomenkin poliittinen tilanne ja kun meillä on kuitenkin tämmöinen oikeistolainen hallitus, missä on perussuomalaiset, jotka kuitenkin ajavat tällaista tavallaan hyvin tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa ja siis kuitenkin niin kuin asemoituvat aika rasisteiksi suoraan sanoen niin kuin puheenjohtajansa ja esimerkiksi Halla-ahon näiden vanhojen kirjoitusten myötä ja minkälaisia ulostuloja sieltä tulee, niin mä niin kuin ehkä näen, että se on enemmän sit koko yhteiskunnan ongelma, että tavallaan, että jos ihmiset olisivat vain ihmisiä ja tietyllä tavalla jokainen olisi yksilö ja jokainen olisi lähimmäinen positiivisessa merkityksessä, niin ehkä silloin osattaisiin myös niin kuin kokonaiskuvassa niin kuin yhteiskunnan sisällä, esimerkiksi taiteen sisällä myös sitten niin kuin ehkä asennoitua vähän enemmän sillä tavalla, että me kaikki olemme tietyllä tavalla yhtä kykeneviä tuottamaan taidetta, ettei tarvitsisi niin jaotella, että kuka on ulkomaalaissyntyinen ja kuka on vähemmistö ja näin. Ja tietenkin jos niin kun, että kuitenkin sitten taas vähemmistön jäsenenä itsekin niin saamelaisena, niin koska olemme vähemmistö, niin meidän on pakko pitää puoliamme tai muuten kohta meitä ei enää ole, että tämähän on myös semmoinen asia, että miten sitten niin kuin lisätään
vähemmistöjen oikeuksia yhteiskunnassa ihan poliittisella tasolla. Ehkä mä näen sen tällä tavalla, mutta sitten mä tuossa äsken katselin, että mähän on ollut siinä monikulttuurisuusjaostossa silloin, kun se vielä oli, ja jako apurahoja vähän pienempiä määriä ehkä kuin muut, tai jako pienempiä määriä kuin muut toimikunnat, mutta nyt mä katsoin, että kuitenkin tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi Taikessa, näissä normaaleissa toimikunnissa, niin siellä on niin kuin nyt eri toimikunnissa yhteensä nyt, mä luin niin kuin 3 saamelaista ja sitten Lapin taidetoimikunnassa vielä 4, että ainakin se nyt on niin kuin meidän saamelaisten kannalta parannusta ja toivon tietenkin, että siellä olisi myös sitten näitä muita Suomen vähemmistötaiteilijoita edustettuina tai sellaisia, jotka ovat tulleet Suomeen alun perin jostakin muualta. Että näin. Kiitos. Entäs Hanna? Miten näet tämän? No, tuohon on niin kuin vaikea kauheasti enää lisätä. Kiitos vaan Marja hyvistä kommenteista, että tilanne on tosiaan nyt tämän niin kuin poliittisen ilmapiirin takia niin kuin ei välttämättä ole nyt helpottunut tällä hetkellä. Niin, että kyllä mä niin kuin näen sen niin, että täytyy vaan tehdä töitä ja täytyy tehdä niitä niin kuin päätöksiä, että nähdään vähän vaivaa, että etsitään, niin kuin, että joskushan on sekin, että niin kuin lähdetään se helpoimman mukaan rakentamaan asioita tai mikä tulee ensiksi mieleen tai mikä on tuttua, että pitäisi vaan niitä, jotka sitten päätöksiä tekee, niin haastaa. Ja tämä tarkoittaa kyllä just varmaan sitä, että vähemmistö joutuu pitämään itsestään ääntä paljon enemmän kuin muut ja tekemään itseään tiettäväksi. Että mä olen iloinen kuullessani, että saamelaiset on saanut kuitenkin ihan kohtuullisen hyvän edustuksen ja siellä tapahtuu hienoja asioita. Itse sain viettää ihanan viikon Inarissa viime tammikuussa niin, ja Utsjoella näin miten upeata se on. Työtä se vaatii ihan loputtomasti ja se on aika kohtuutonkin voi olla taakka sitten jollekin vähemmistön edustajille jaksaa pitää itsestään meteliä, että en osaa oikein muuta tähän sanoa tällä hetkellä valitettavasti. Kiitos Hanna. No mutta mennään eteenpäin. Täällä on myös siinä kohdassa 2 tämmöinen, kun taiteen tekemisessä toisen haavoittuvasta asemaa ei saa käyttää hyväksi. Esimerkiksi ammatillisen asemaan, toimintakykyyn, ikään, sukupuoleen ja sen ilmaisuun, seksuaaliseen suuntautumiseen, etniseen taustaan, kieleen, maantieteelliseen sijaintiin tai toimeentuloon liittyvät valta-asemat on tunnistettava niiden väärinkäytön ehkäisemiseksi. Erityistä huomiota tulee kiinnittää alaikäisten kohteluun. Johdatuksena tähän kysymykseen, että mun oma tutkimus, mulla on yliopistotausta, on käsitellyt intersektionaalisuutta. Ja siinä ajatellaan, että usein haavoittuvaan tai sorrettuun asemaan ei vaikuta vain yksi tekijä, vaan se on nimenomaan näiden tekijöiden summa ja yhtäaikainen vaikutus. Mitkä näistä yllämainitusta esimerkkeistä tästä eettisestä ohjeistosta on teidän oman kokemuksenne mukaan kriittisimpiä? Varmaan niin kuin eri näkökulmista, tai minkä tekijöiden yhdistelmä? Ja puuttuuko tästä joku tekijä tai valta-asema? Me on varmasti keskusteltu hyvin moneen kertaan läpi silloin, kun tätä ohjeistusta on tehty, mutta onko vielä joku muu? Ja joo, aloitetaan tästä ja mä aloittaisin taas niin, että jos Marja vastaisit ensin ja sitten Hanna. Joo, toi oli jotenkin vähän vaikea monimutkainen kysymys, että mä kuitenkin edelleenkin ajattelen, että jos mä nyt ajattelen ihan sukupuolen mukaan, mä ajattelen, että kuitenkin mies on edelleen tässä maailmassa, tai ainakin nyt Suomessa ja länsimaissa ja varmaan aika paljon muuallakin, mutta mitä nyt itse tiedän, vaikka meillä on tasa-arvo, mä ajattelen kuitenkin, että okei, mies on kuitenkin sit jollakin tasolla, sit meillä ei ole sitä tasa-arvoa, niin kuin esim. Mua ärsyttää, että mä voin mennä jonnekin puistoon yöllä käveleen, koska munkin lähellä puistossa on, mikä on ihan älytöntä, koska mä asun takatöydössä, niin jossain puistossa on joku nainen niin kuin tieltä viety sinne pusikkaan raiskattu, niin okei, niin mä niin kuin ajattelen, että mies kävelee tietä, sen ei tarvitse ajatella tällaista. Niin kuin tällaiset jutut mä niin kuin ärsyttää ja mä ajattelen, että ne on tällaisia yhteiskunnan tällaisia, mitkä heijastuu kaikkiin yhteiskunnan alueisiin, myös taiteeseen, vaikkakin
kyllä mun mielestä kuitenkin sit taidemaailmassa niin on kyllä niin kuin naiset tosi hyvin esillä myös, että en koe sitä ehkä niin epätasa-arvoisena. Ehkä sitten, mutta jos mä mietin tämmöistä haavoittuvaa asemaa, niin ehkä mä sitten just ajattelen niin kuin vähemmistöjä, ja jos ajatellaan tällaisia etnisiä vähemmistöjä, että esimerkiksi saamelaisten niin kuin tätä meidän kansallispukukäktiähän on käytetty suomalaisessa matkailussa jo 50-luvulta lähtien, ellei aikaisemminkin, niin aivan niin kuin surutta hyväksi, mikä on tavallaan heijastunut sitten myöhemminkin moniin asioihin, niin kuin, että se on tavallaan ollut vapaata riistaa, että sitä jotakin tällaisia sekä oikeita että väärennöksiä on käyttänyt jotkut Miss Suomet, ja sitten esimerkiksi tässähän oli silloin 2016 oli tämä, kun Kiasma osti tämän Jenni Hiltusen Crime-teoksen, missä oli niin kuin laitettu tällaisia feikkikäktejä, tällaisia matkamuistokäktejä, ja sitten esitettiin tällaista dancehall queen style tanssia, mitä oli tullut tästä MTV, Music TVn Grind-ohjelmassa 90-luvulla. Muun muassa milloin Jenni oli itse sitä katsonut, ja mä jotenkin muistan tämän sillä tavalla, että ehkä tässä tulee tämä taiteen vapaus ja vastuu ehkä enemmänkin, että koska niin kun itsekin näin sen ja niin kun miettii, että esim. Oma mummi ja omat tädit on tehnyt niin kun näitä oikeita käsitöitä, ja ne on niin kun tavallaan osa sitä perinnettä, ja se myös on niin kun semmoinen, että sulle tehdään, joku sukulainen tekee sulle puvun, se on tosi iso kunnia, ja se tavallaan se puku itsessään on, niin kun kantaa niin kun menneet sukupolvet, ja se kantaa niin kun tämän yhteyden maahan, koska siinä monesti esimerkiksi on käytetty niin kuin vaikka omista lampaista lankoja ja on koruja ja sitten on tämmöisiä sarvijuttuja ja kaikkia. Niin, että se on niin kuin semmoinen koodi, että se on meille niin kuin, se ei ole pelkkä puku, vaan se on niin kuin enemmän tämmöinen symboli ja osa identiteettiä. Niin sitten tavallaan, että kun sitten joku vaan ottaa niitä osia ja laittaa niitä niin kuin miten sattuu, niin totta kai se tuntuu siltä, että täällä niin kuin meistä on tehty rotututkimustakin vielä silloin, kun suomalaisista ei enää, ja maat on viety, ja munkin ikäisiä ihmisiä on niin kuin koulussa rankaistu, tai vähän vanhempia, kun ne on puhunut niin kuin äidinkieltään koulussa, että ne on joutunut menemään ummikkoina kouluun, ja niin kuin olen, siis tiedättekö, 7-vuotiaat olen niin kuin syksystä menee jonnekin muualle kouluun, ja olen asuntolassa, missä heitä on monesti kiusattu ja huonot ollut, ole jouluasti, sitten pääsee kotiin. Mitä tämmöinen niin tekee pienelle lapselle, niin tässä tulee, että kun sä niin otat jonkun tämmöisen meidän tärkeimmän symbolin, identiteetin symbolin, ja sitten vaan teet siitä jotakin, ja sä et tavallaan tiedä oikeasti sulle tätä niin asiaa, mikä tähän pukuun liittyy, niin totta kai se niin tuntuu loukkaavalta. Mutta mä silti niin en ole ikinä sanonut, että se teos pitäisi ottaa pois sieltä Kiasmasta, että mun mielestä taiteilijalla on vapaus tehdä mitä vaan, mutta että kun sä teet sen teoksen ja se tulee julkiseksi, niin sit sun myös niin kun, siihen sit tulee se kritiikki, että se voi loukata joitakin ihmisiä, vaikka sä et ole niin kun tarkoittanut sitä. Ja sitten se on vähän niin kuin, että totta kai ainahan joku loukkaa jotakin, että tietty kansanosaa voi vaikka loukata kaikenlaisen homoseksuaalisen taiteen tekeminen, mutta että se on sitten vähän niin kuin, että se sit että taiteilijan elämään kuuluu myös kritiikki, että siinä mielessä niin kuin mä vaan otin tämän ehkä nyt sillä tavalla esille, että miten niin kuin vähemmistöt kokee, että en mä tiedä, jos mä nyt tekisin samantyyppisen videon vaikka romanipuvussa, niin mä jotenkin luulen, että se palaute sieltä heidän taholtaan ei olisi kauhean hyvää. Mutta tämähän on tämmöinen aspekti, mutta että siinä mielessä mä ajattelen, että ehkä sitten jos mietitään tätä Souria, niin että hän mun mielestä jollain tasolla ehkä uhriutui, koska hän niin kuin toisen teoksen julkiseksi ja siitä tuli kritiikkiä. Mutta mun mielestä, mä en ainakaan itse sanonut, että se pitää poistaa, ja hän niin kuin puhuu ennakkosensuurista, mutta että sellaistahan niin kuin, eihän Suomessa ole ennakkosensuuri, koska taiteenvapauteen, niin kuin, että sä saat tehdä ilman ennakkosensuuria. Mutta että tämä on varmaan tämmöinen suht monitahoinen kysymys. Kiitos. Mä palaan vielä tähän tosiaan näihin valta-asemiin. Niin Hanna, mihin sä oot törmännyt sun työssä kuitenkin tämmöisen niin kuin etujärjestönä, johon kuuluu monta eri taiteilijajärjestöä?
Ja miten tätä, ehkä mä laittaisin Hanna sulle vielä, tai lisäisin tähän, että mitä toimintatapoja sitten, millä toimenpiteillä näitä valta-asemia voisi muuttaa? No, mä niin kuin ensinnäkin sanon, että se on aika taiteenlajista riippuvaista, että minkä tyyppisiä ongelmia on, minkälaisia vähemmistöjä on, vaikuttaako sukupuoli vai ei. Ja mä nyt edelleen palaisin siihen, että mä toivoisin, että ihmiset lukis noita kysymyksiä pohtis. Ja just toi, mistä Marja puhuu, niin mulla on niinku semmoinen ehkä naivi käsitys, mutta että hirveän monet asiat voitaisiin välttää, että jos olisi aikaa soittaa vaikka se yksi puhelu tai niin kuin ottaa ne ihmiset mukaan, että mä en ikinä uskaltaisi lähteä tekemään joku toisen kulttuurista ilman konsultoimista niin kuin mitään, vaikka se olisi kuinka oikeus. Toi on myös hirveän tärkeä sit vaan ihan just, että taiteilijan pitää kestää myös se kritiikki sitten. Mutta kyllä mä luulen, että aika usein törmätään just siihen, että on semmoista, että ei ole sitä tietoa. Ja sitten toki käytetään sitä, me lukee se vielä uudestaan vissiin jossain, että ei saa käyttää hyväksi sitä, että ihminen haluaa työnsä esiin. Et sitä mun mielestä nämä kaikki näkyvyyskeskustelut ja muut, jotka on ihan pöyristyttäviä välillä. Niin mutta niissäkin joskus tuntuu, että on niin kuin ymmärryksen puute ihmisillä. Mutta mä en nyt osaa sanoa, että mikä olisi niin kuin pahinta. Että se vaihtelee niin paljon, että jos musiikkialalla tehtiin sitä tutkimusta, niin kyllä ne niin kuin naiset on esimerkiksi enemmän ne, jotka siitä häirinnästä niin kuin kärsii. Ja noin ylipäätänsä yhteiskunnassa kai, mä en muista, mikä se naisen euro on nykyään, mutta että niin kuin Marja musta hyvin tässä vetää sen koko aika, että niin kuin ei taidemaailma ole erillinen, vaan se heijastelee sitä, miten me ylipäätänsä tässä maassa niin kuin toisiamme ja vähemmistöjämme me kohdellaan. Että tämmöistä tulee siitä mulle mieleen. Kiitos. No sitten pysytään tässä samassa yhdenvertaisuudessa ja tasa-arvossa. Taiteen tekijöillä ja myös niin kuin tekemisessä, esittämisessä yleisölle niin tulee edistää saavutettavuutta ja esteettömyyttä. Eli sekä tekijöille ja yleisölle. Mikä on teidän kokemusten mukaan tärkein saavutettavuuteen? Siis tässä tulee niissä alakysymyksissä tai se reflektoinnissa esimerkiksi toki maantieteellisyys, gapin näkökulmasta me nähdään kieli on iso esteettömyyteen liittyvä tekijä, mutta mikä teille tulee mieleen ja miten huomioitte tämän saavutettavuuden omassa työssänne? Ja aloitetaan taas Marja. Jotenkin mulla on vähän vaikea termi tuo saavutettavuus, mutta miten mä sitten sen sanoisin, että mä en ole ihan varma, onko mä ymmärtänyt sen termin oikein. Niin kuin, että jos mä nyt ehkä ajattelen sitten niin kuin saamelaisena, niin et ehkä sitten tietenkin, että yrittää saada niitä omia töitään myös aina näkyviin niin kuin täällä pohjoisessa. Mä oon nyt tälläkin hetkellä itse asiassa käymässä täällä Utsjoella, että täällä on Siida-museo ja Karasjoella, siis kun me kuitenkin ajatellaan saamelaisena yhteisönä tätä oikeastaan 4 valtakunnan tätä yhteisöä niin, että Karasjoella on galleria ja sitten on niin kuin näitä elokuvafestareita täällä pohjoisessa ja Saamenmaalla. Mutta että mä en ihan varma, että ymmärränkö mä tätä termiä oikein niin kuin valitettavasti, mutta tietenkin itse haluaa tuoda niitä teoksiaan paitsi niin kuin Etelä-Suomeen, niin myös sitten Pohjois-Suomeen ja muutenkin pohjoiseen. Et tietenkin sitten hän on tietenkin välineenä sitten internet, missä en nyt ollut niin aktiivinen, mutta varmaan pitäisi, mutta voi olla, että mä olen ymmärtänyt tämän kysymyksen vähän väärin. No mutta ehkä Hanna, sä voit täsmentää, mitä näissä ohjeissa tarkoittaa saavutettavuudella ja esteettömyydellä? Kaikkea mahdollista. Sanotaan, että siis kyllähän tuo internet, jos ajatellaan korona-aikaa, niin monethan siirtyi sitten, orkesterit ja muut niin tekee striimauksia, niin silloinhan se saavutettavuus parani, mutta toki sitten vähän tai niin kuin siis, että eihän se sama asia ole.
Mutta sitten on nämä vaikka kuvailutulkkaukset ja muut, että se mitä mä oon ymmärtänyt, että siis Suomessa ainakin jätetään hirveän paljon taiteilijaharteille sitä saavutettavuutta, että jos sä haluat, että joku kuvailutulkkaa tämän sun teoksen, niin maksa itse. Tämmöistä viestiä mä oon saanut, että se on semmoinen, että siihen ei ole rahaa sitten välttämättä gallerialla tai museolla tai muulla. Että tämmöiset asiat, mutta sitten just sen tekemisessä, että sitten joudutaan pohtimaan aina sitten sitä, että mitä mukautuksia voidaan tehdä ja mitä ei. Että nämä on ihan hirveän vaikeita kysymyksiä. Mä en pysty oikein vastaamaan, että mikä olisi niin kuin räikeintä tai eniten tarvista. Tai, että tämäkin on edelleen taas vähän semmoinen taiteenlajikohtainen, että jos otetaan nyt vaikka sitten tuo kirjallisuus, mistä varmaan kaikki on törmännyt tähän äänikirjataistoon, niin sehän on ihan fantastista, että niitä luetaan, että kukaan ei halua sitä estää, mutta taiteilijalle pitäisi olla siitä sit kunnollinen korvaus, että se saavutettavuus voi sitten joskus kääntyä sitten, tai että se menee sitten sekin sen taiteilijan selkänahasta, että niinkään se ei saisi mennä. Mitähän siinä oli sitten vielä? Onko sinulla jotain, Sari, vielä? Vastasinko mä yhtään, mitä sä kysyit? Kyllä sä vastasit, joo. Tämä on monitahosta ja mikä on se saavutettavuus, että todellakin, ja onko se paras termi, niin ettei se alun perin ihmiset assosioi sen vaan siihen, että pääseksä rappusia ylös tai jotain tämmöistä, että mitä kautta menet sisään tai muuta, mutta tässä on hirveän monta muuta ulottuvuutta. Ja siihen, anteeksi, lisäisin vielä itse asiassa se, joka on niin kuin tosi tärkeä, mistä on paasannut nyt tuolla sivistysvaliokunnassakin, että hinta on tietysti myös sit se saavutettavuus, että nyt kun leikataan niin paljon, että teatterit ja muut ja varmaan museotkin joutuu niin nyt sit nostaa niitä lipuhintoja, niin se taas vaikuttaa siihen saavutettavuuteen ja sitten tulee semmoista luksusta, niin kuin tämä yksi rouva sitä on kutsunut, koska sitten ei sinne pääse muuta kuin vaan ne, joilla on rahaa paljon. Hyvä pointti. Meillä on nyt ihan vähän yli minuutti aikaa, koska meillä on tulossa vielä toinen webinaari sitten, joka alkaa kello 14, mutta jotta saadaan tämä keskustelu päätökseen, mä kysyisin ihan lyhyen kysymyksen eettisten ohjeiden kohdasta 3, joka liittyy vuorovaikutukseen, joka on myös GAPille hyvin läheinen teema. Tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden saavuttaminen mun omasta mielestäni vaatii vuorovaikutusta ja sitä dialogia ja yhteistoimintaa. Ja tässä puhutaan esteellisyydestä, ei esteettömyydestä, vaan esteellisyydestä. Ja kysymys, kun me kaikki tiedetään, että Suomi on pieni maa, piirit on pienet ja sitten etenkin muualta tulleiden, joko muualla koulutettujen tai muista maista tulleiden voi olla vaikea tunnistaa tämmöiset erilaiset niin kuin sidonnaisuudet ja yhteydet ja ennakkokäsitykset ja odotukset. Niin hyvin lyhyesti, millaisia esteellisyyteen liittyviä tilanteita on tullut vastaan omassa työssä ja mikä on tyypillisintä Suomessa? Ja mennään vielä samassa järjestyksessä, Marja ja Hanna. No, hitsi, en oikein osaa sanoa, että olisiko tullut itselle jotakin esteellisyyteen liittyviä niin kuin kysymyksiä eteen. Mutta ehkä tavallaan Suomessa, jos nyt mietin Suomessa, no niin kuin muuten ehkä tyypillistä. Ehkä tavallaan on varmaan niin kuin se, mistä Sepidekin puhui tuossa esitelmässä, että tavallaan ei ehkä sitten tunnisteta niin kuin esimerkiksi just vaikka mistä niin kuin Global Pointkin puhuu, niin kuin, tai että on niin kuin muualta tulleita taiteilijoita, joiden on sitten niin kuin tavallaan vaikea päästä perille tästä, miten tämä Suomen systeemi toimii tai miten saa teoksia galleriaan. Tämä kyllä siis todellakin uskon, että se on vaikea suomalaissyntysellekin taiteilijalle, niin miten vaikea se on hänelle, jolla ei ole tavallaan sitä verkostoakaan. Että kyllä mä niin kuin uskon, että näin on, mutta miten sitä voisi parantaa, niin ehkä sitten, ehkä just tällaisillakin asioilla, mikä tämäkin nyt on tämä seminaari plus sitten kaikenlaisella tiedottamisella, niin sitten mitä he varmaan tekevätkin, että näin. Että vaikea sanoa yhtä ratkaisua. Kiitos. Ja Hanna, lyhyesti. Kiitos. Joo, mä tunnen tuon musiikkipuolen paremmin kuin kuvataiteen, mutta siis kyllähän meillä se pienessä maassa se ongelma on, että meillä on vaikka jotain musiikkisukuja ja sitten tehdään kyllä esteellisiä päätöksiä. Ja sen verran esteellisyyteen myös, että
kun me ollaan pieni maa, että niitä ihmisiä ei meinaa riittää, että siis ei ihan hahmoteta sitä, että jos ihminen on vaikka yhden hakemuksen kohdalla esteellinen, niin se ei voi osallistua koko siihen prosessiin. Se ei riitä, että se käy vessassa just silloin, kun on se hakemus, vaan se ei saa myöskään arvioida niitä muita, koska riippuen siitä, että onko se esteellinen niin kuin vihan kautta vai rakkauden kautta, niin se voi sitten niitä muita niin kuin siinä kohtaa niin kuin hyväksikäyttää tai näin. Kyllä se on ongelma meille, mutta se on just se, että sit kun on niitä ihmisiä niin vähän, niin meidän voi olla hirveän vaikea saada sellaista vertaisarviointia aikaiseksi, jossa kukaan ei olisi esteellinen. Ja sitten se on inhimillistä, että pyydetään kaveri keikalle, kun sen kanssa on kiva tehdä. Ja sitten se voidaan sanoa, että kun taiteellinen lopputulos on parempi, koska kaverin kanssa on kiva, mutta että kyllä meillä on oikeasti aika iso ongelma, ja mä olen vähän veikkaan, että kyllä näistä tulee lähivuosina vähän enemmän ehkä keskustelua, nyt varsinkin just kun tämä muuttuu raadollisemmaksi tämä kilpailu siitä elintilasta. Anteeksi tämmöinen vähän pessimistinen kommentti, mutta tämä on niin kuin mun ajatus. Ei mitään, sori, mä siis ymmärsin aivan väärin nyt tämän koko kysymyksen asettelu, mutta siis joo, on samaa mieltä itsekin, kun on lautakunnissa ollut, että se on totta, että jos olet yhden kohdalla esteellinen, niin sitten sä oot lähinnä ollut koko niiden kaikkien hakijoiden kohdalla esteellinen, ja että se on niin kuin ihan kuvataidepiireissäkin niin tosi vaikea mitenkään välttää, siis kaikki tuntee kaikki, ja niin kuin monet on sulle kuitenkin ihan hyviä tuttuja tai ystäviäkin, että sitten se on just se, että sit pitää, että tämmöiset niin kuin perinteiset, että onko sukulainen tai näin, niin sehän nyt on vielä helppo katsoa, mutta tai työtoveri, mutta sitten kun mennään tähän, että kuinka hyvä ystävä on sitten liian hyvä ystävä, että näähän on sitten varmaan sellaisia, missä sitten jokainen joutuu itse niitä rajaviivoja sitten vetämään, ja ne on sillä tavalla kimurantteja, koska ei niistä voi sitten sanoa mitään sellaista niin kuin laillista esteellisyyttä. Kiitos paljon. Siis ihan mahtavat keskustelut. Thank you, Sepide, that you have stayed online, and we have this accessibility question here. Me siis todellakin näistä tuotetaan myöhemmin videot, jotka tarvittaessa tekstitetään toisella kielellä, jotta nämä olisivat mahdollisimman saavutettavia. Nyt mä jaan teille vielä täältä viimeiset slaidit. Pieni hetki. Tullaan. Näettekö tämän? Pieni hetki. Laitetaan vähän isommaksi. Päästään täältä. Mulla tulee aina tuo kuvake tuohon päälle. Päästään tähän tilaan. Hyvä. Ollaan tulossa tosiaankin tämän webinaarin loppuun. Ja meillä on lisää tulossa. Eli näihin voi ilmoittautua näihin tuleviin webinaareihin. Ja täällä on erilaisia asiantuntijoita, erilaisia teemoja. Kaikki webinaarit tapahtuu suomen aikaa ja osa on suomeksi ja osa on englanniksi. Ja kuten sanottu, niin me tehdään sitten näiden eteen töitä, että me saadaan ne saavutettaviksi ja käännetään näitä suomenkielisiä englanniksi, jotta saadaan niitä enemmän ulkomaalaistaustaisillekin. Ja Kuvatalla on oma web-sivu, näytän sen ihan kohta, mutta sitä ennen vähän mainostan näitä tulevia. Eli seuraava on nyt ihan heti kello 14 taiteen poliittisuudesta ja aktiivisuudesta, mutta sitten jatketaan tammikuun puolella. Tammikuun alkupuolella meillä on pajauksesta provokaatioon, From Caring to Provocation, ja nämä, missä on laitettu otsikot englanniksi, niin niissä on myös englanninkielisiä esityksiä. Sitten puhutaan kestävyydestä taiteessa, myös samana päivänä vihreää taidetta, Green Art, ja sitten palataan jo heti teemoihin tammikuun loppupuolella ja maaliskuussa, ja sitten kevätpuolella on vielä lisää. Ja muistuttaisin, että tuolla on siis linkki, jota kautta pyydetään palautetta tästä webinaarista. Päivän puhujat on ollut Sepide Rahaa, thank you very much, Hanna Kosonen ja Marja Helander. Ja sitten voidaan vielä käydä nopeasti kurkkaamassa sitä Kuvatan web-sivua, joka löytyy täällä. Täällä on kaikki, täällä on hankkeen esittely, ajankohtaiset uutiset, eli täällä on tietoa tulevista webinaareista, tänne tulee materiaalit ja sitten täällä on myöskin englanniksi kuvaus, also in English. Ja lopetan tämän jakamisen ja haluan kiittää lämpimästi kaikkia osallistujia, kaikkia puhujia ja tervetuloa seuraaviin webinaareihin. Kiitos kutsusta, oli mukava olla.
Yes, kiitti. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Here. Thank you. Kiitos. Kiitos. Ja jatketaan tällä samalla linkillä sitten kello 14 seuraavaan webinaariin. Tervetuloa kuuntelemaan. Hei hei. Nice to see you, Maria. It was really Hey. nice listening to both of you. I'm sorry, Yes. I kind of Bye missed bye. this